Microsoft lisäsi tekoälypalvelut osaksi Office-tuoteperhettä. Tämä uudistus meni monilta ohi ja nyt ei ole tiedossa yleisesti, että jos sulla on ne Wordin ja PowerPointin ja Excelin ja muiden työpöytäversiot käytössä, niin todennäköisesti sulla on myöskin jo nämä Copilot-tekoälypalvelut käytössä sillä ensimmäisellä tasolla, missä lähteenä on verkko. Mä teen videosarjan tästä aiheesta ja aloitetaan tästä ihan kirjautumisesta ja näistä ensimmäisistä testeistä, että miten liiketoiminnallisesti voidaan tekoälyä hyödyntää. Jaan teille ruudun, avaan selaimen ja selaimella suuntaan osoitteeseen copilot.microsoft.com. Ja minulla tämä nyt kirjautui heti sisälle. Mikäli tulet tänne portaaliin ensimmäistä kertaa, niin niillä Microsoft 365-tunnuksilla pystyy sitten tähän kirjautumaan. Ja tänne sitten pystyy antaa tämän komentokehotteen. Mä olen kirjoittanut valmiiksi tämmöisen tekstin, että olen Jalo IT Oyn toimitusjohtaja. Ulkomaalainen asiakas kysyy lyhyttä yhteenvetoa siitä, mitä Jalo IT Oy oikein tekee ja millaista IT-palvelua tuotamme asiakkaillemme. Kirjoittaisitko lyhyen sähköpostin englanniksi? Käytän lähteenä kotisivujamme www.jaloit.fi. Ja tämän kun mä laitan, niin Copilot tekee työtä mitä käskettyä. Eli näemme, että kuinka se rupeaa kirjoittelemaan. Meidän kotisivuilla ei siis ole mitään materiaalia englanniksi, eli se lukee suomea ja tuottaa sitten tämän tekstin englanniksi. Ja tästähän minä voin sitten hyvin nopeasti tämän sisällön vaikka copypastella ottaa sähköpostiin ja lähettää tuonne asiakkaalle. Tässäkin esimerkissä nyt huomataan, että tänne hyppää esimerkiksi toimitusjohtajan nimeksi meidän eräs referenssiasiakkaan toimitusjohtaja. Eli 100% onnistumista tekoäly ei tässäkään tilanteessa pystynyt tekemään, mutta sanotaan, että kyllä tämä varmaan 95% oikein on. Että mä pystyn tekemään aika nopeasti tästä kopioimalla tämän viestin, niin mä pystyn lähettämään sen viestin sitten sähköpostilla sinne ulkomaalaiselle asiakkaalle. Ja näin Copilot on merkittävästi nopeuttanut sitä työtä, minkä minä olisin toki voinut näpytellä ihan itse tämän saman sisällön, mutta kyllähän tässä nopeammin maaliin pääsee, kun ne tekee tätä kautta. Ei muuta kuin seuraavaan videoon. Kiitoksia.